tervetuloa Super Hyper Extra Hyland Opsoon. Vierainamme tänään Pallipullaa. Oyn toimitusjohtajamme. Pulla Pallinen, Pilipalli Pallinen ja Pörhkö Pallinen. Miksi Pallipulla sen suku on kutsuttu tänne? Ei Pallio kiinnosta. Minua kyllä kiinnostaa. Toistaisitko kysymyksen? Mitäs helvettiä te meuhkaatte? Jatketaanpa keskustelua. Ei jaksa nyt puhua teidän kanssanne. Voitaisko aloittaa vaikka pierukilpailu? Ei paljon kiinnosta. Yes, kyllä lähtee. Nyt kannattaa ehdottomasti pysyä siellä kuvaruutujen ääressä. Mistä te nyt puhutte, en pysy kärryillä ja enkä kuule mitään.